No niin, moi. Se on Lavi Lokapilainen. Täällä on moi. Ja hei, tykkää videosta ja tilaa kanava, jos se tulee vielä tää jotain kummaa syytä tehnyt. Nimittäin, tänään mä annan teille tiedon, että mikä on maailman paras. Tai no, ei paras, mutta ei siis, ei maailman paras, mutta paras vlogikamera. No, minun mielestä ja muun muassa mä hommasin tuossa joku kuukausi sitten tällaisen Sony, ottakaa. Se on joku elikkä siis, mä hommasin tällaisen Sony ZV-1 ja tää on tämmönen vlogikamera ja tällä hetkellä mä kuvaan tätä videota webkameralla, mutta voidaan vaihtaa voidaan vaihtaa tää nyt näette tämän kameran kuvan. Eli tää on hieman oma mielestä hieman parempi tai tarkempi ehkä oma mielestä. En tiedä, mutta kertokaa te alas kommenteissa, kumpi on parempi, tämä vai se edellinen. Oma mielestä tämä. Tää saattaa vähän pätkiä, koska tää tulee suoraan webbikameraan koneeseen. Mutta tällä kameralla mä tuun kuvaamaan täällä ihan kaikki videot. Ja tää on mulle paljon paljon parempi. Mä tässä niinku huomaa tämän laadun. Laadun huomaa ehdottomasti. Eli nyt on käytössä tämä Sony ZV-1 ja nyt on käytössä Logitech C9 120 ja HD 80p. Niin kyllä tähän niinku huomaa esiin tämän valosuuden, niin kuin näette. Niin kyllä tää näyttää mulle paljon miellyttävämmältä tää Sony-kuva, vaikka tää vähän pätkii, mutta ei se mua silloin kovin paljon oo haitannut, vaikka tää pätkii tää Sonyn kamera. Mutta tänään mä tosiaan tuun kuvaamaan tästä ihan kaikki nämä testausvideot YMS ja YouTube-video tuun kuvaamaan myös tällä Sonyn kameralla. Ja hintaa tällä oli noin tällä Sonyn kameralla oli hintaa noin, olisiko ollut 850. Mä voin laittaa tähän kuvaan teille tähän näkymiin. Ja joo, tosiaan tämmönen kamera mulla on nykyisin ja itse on kyllä tykännyt tästä kamerasta. Ja joo, vaikka tää vähän pätkii, mutta yritetään kestää sen asian kanssa. Mutta joo, tää on ihan oikeastaan mun mielipide on se, että tähän saa myös semmoisen jännä. Mä voin laittaa tähän kuvaan. Tähän kameraan saa semmoinen lisäosa, joka maksaa yhden sataisen. Maksaa sen lisäosa. Ja se on myös samalla myös semmoinen ja pidike tai jalka tai mikä nyt on. Semmoinen jännä juttu. No kuitenkin.
Joo. Tosiaan, tämä jo tällä kertaa ja kertokaa ala, mikä on teidän mielestä paras blogikamera. Tämä on sopivan pieni oma mielestä. Tämä tuo hyvin vaikka taskuun, reppuun. Tämä on myös tosi näppärä mikrojärjestelmä kamera. Ja joo, tosiaan. Eikä mua oikein sen kummempaa tällä kertaa, että toivottavasti tykkäätte videoa ja työ aikana jostain kumman syystä tein ja joo, en mä oikein sen kummempaa, että hyvä mun poika, ensi video, soi, moi moi. Let me down. Let me down.